Niin se. Ja siellä on iso pokka. Siellä on iso pokka. Siis universiteetti on varmaan. Et siinä mielessä oli ihan hyvä, että meillä oli siinä puolella tunnissa. Mietin tosiaan, että siellä on itse. Tavallaan saanut sitä vastustoitin. Ai tohon. Niin, että saataisiin joku vastustaa. Joo, kyllä, kyllä siis. Olit siitä ottanut? On. Ootko sä sopit Laurin kanssa? Okei. Mutta en mä sitä tiedä, koska Laurin kanssa oli, mutta se, että Juha kävi tuomassa tuohon ton tuon tätä kyltin, missä lukee, että joo, entäs kaksi sisäänkäyntiä. Ei, kun mä tarkoitan siis sitten, kun nyt kun tää näyttää. Niin, niin totta kai avataan, totta kai avataan molemmat. No siinä pitää olla yhden. No, vai tarkoita, siis tarkoitatko, että avataan toinen siitä? No se. Mä varmistan sen, että siitä ei ole ollut, siitä ei ole. Mitäs me nyt teen tän tuon?